makkaras on vaan valmiiksi. Niin minuutin läpi valtava aivastus kohtaus. Kaasin kerran joudun jättämään sopan keiton tuonne maksi kokonaan. Ja jatkoon aivasteluaan, aivasteluaan ikkuvil kohtauksen salatumaan. Sopa keitellä jatkoon taas, hellaa pidin toiminnas. Kauhea fiilisi valtas mut, sitten huomasin kaasu loppu. Ei se ollut eka kerta, aivastus pilas kaiken. Taitaa olla huono tuuri mun, sopa vaku saanut elu. Saa soppaa kyllikseen. Alhaalla on pieni kapakkin, josta saa soppaa sekä kaljaa. Pääsi sinne sisälle, siellä oli soppa lopussa. Joudun tilaa pari olutta, pitäkää soppan nyt. Ei tässä nälkä oo! Oluttaan, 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 pitää täällä vaan. Pitäkää soppan nyt.